va, tänne kyllä laitetaan siviikki. Täällähän piti vähän kollalla tuossa, ajetaan kyllä omeka pihalle. Meitä vähän sutiin. Kymmenen senttiä lunta. Ei pääsekään. Uskomaton pito. On aivan uskomaton. Niin, että täällä on ne 10 senttiä lunta. Että ei se tuommoinen takapotku hyvin, oikein niin kuin hyvillä renkailla. Erittäin hyvin. Niin, kovettuneilla 5 vuotta nastolla. Niin se on oikein mahtava pito. Eikö se kunhan saapi tuohon? Mä kokkelen tuolta pyöräyttää. Ja meniihän se sinne parkkiin. Sehän meni kerta heito. Sekään ei mennyt tuosta lähteä, niin näyttää vittu ja saatana rajoita vasta. Ota. Huomasin. Myös muutkin tulevat huomaamaan. Haiskatti vähän pahalle. Vähän haiskatti. Perkelekö, ois se varmaan ehkä saattanut tuolta nousta, kun rajoita vasten tullut, mutta mä ettei jaksa jäädä hinkkaamaan tuonne. No, pitäis tässä sitten vähän hinkata. Mutta joo, nyt olisi kyllä vuorossa vähän tallin siivous ja sitten siirretään vähän siviikkiä ja aletaan sitä vähän kahtelemaan, että mitä siihen on tehty ja sitten mitä ruvetaan tekemään ja kaikkea systeemiä. Näin. Joo, ei muuta kuin harja kätteen ja näkellään työkalut seinille. Paleleeko pupilla? Oh. Puppekin pääsi videolle. Oi. Pettääkö ton... Olfissa on kyllä uudet renkaat. Tai no ei uudet, mutta... Vähän käytetyt. Sierrasta pöllityt. Mutta on ne. Kaksi talavea ajetut. Niin. Kaksi talavea ajetut ja... Nakattiin tähän, kun tässä oli ne kitkat. Jotka oli semmoset kisasliksit. Ne oli melkein, niin se oli oikeastaan oli ihan sakkorenka. Ei pintaa ollenkaan. Joo, jos rengasliikkeessäkin kysytään, että onko ollut vähän liukkaat renkaat, niin on. Niin, että miten olet näillä edes päässyt eteen. Mutta yllättävän hyvin, niin vaikka on ihan paskat renkat, niin tämmöllä nelivetoisella niin pääsee lumeessa ja tämmössäkin. Vaikka, no minä niillä ajoin, voidaan laittaa muuten tähän semmonen klippi.
Oi hyvi. Laitako leikkikalu? Joo, Niku oli ostanut tämmösen, mikä snowscootti. Tällä pitää kyllä lähteä rinteeseen testaa joku päivä. No laske järveen sinne. Tuosta tuo rantatietä laskettaneen. Ei helvet, vittu tätä on kevyt. Tää on hiilikuitu rungolla niinku osa ja osa alumiini. Tää ei vaan oo mitään tämä. Tää näyttää pahalta. Se tuntuu pahalta. Niin tällä kato pitää hypätä näin hyppyristä ja sitten pyöräyttää tuosta nuija. Joo. Joo, katsellaan kun mä saan laittaa tänä kypärä. Ui vittu tää. Joo. Veleikö härski? Joo. Sitten kun tällä oikeesti mennään isoon rinteeseen, niin yritäpä pysähtyä tälle. No eikä pysähty. Tai aina on vähän opettelu tämmönen. Tai aina aja kuulua. Mä en muista mitä on viime videolla tehty, mutta viimeisen viikkivideolla, mutta no ainakin tässä on, mä en tiedä oliko silloin jo kaikki vahvistehitsaukset tehty, mutta nyt mä ainakin tehty kaikki ja tänne on, eikö olihan me näistä, kun näitä hitsa oli silloin, näitä vesireikiä umpeen tuolta, ne on vissin kans näytetty, mutta joo, korin innoissa tähän on tehty. Tänne on kylki on laitettu tinnaa. Ja sitten, millä ei oikeastaan ole niin suurta merkitystä, niin on tonne pohjaankin, mutta mä oon samalla vähän niinku treenannut tuota koritinnoista, että samaa sun vettä pohjastakin pikkulommat ja systeemit pohjassa tuolla. Vähän oppii sillä tinalla leikkimään. Noita ei oo hiottu vielä. Ollenkaan. Se on semmonen, tuo on niinku levitetty tinaa siihen ja se sitten hiotaan siitä. Hiota ja täällä on jo hiottu tinaa. Siinä oli pientä lommoa. Siihen voi olla, että mä vielä pikkusen vetää se. Työjärjestys on semmonen, että missä mun kalja? Tähän koritinaushommaa tarvii itse tää tinnaa. Sitten tän pohjusteaineet. Ja sitten kaasu on siellä vielä vähän, tämäkin on loppu. Sitten tuommoinen töhö, millä töhötellä. Ja sitten tietenkin se pitää, siinä pitää olla kaikki paska poissa. Elikkä ekana vedetään, no minä olen vetänyt yleensä kyllä rasvan poistolla, mulla on ihan oikeeta rasvan poistoa. Mutta käytetään tämä cleanerikin. Aina jarru cleaneri. Tää on oikein hyvä. Aina jarru cleaneri. Kyllä. On mulla ihan oikeeta rasvan poistoa tuolla. Millä niinkö... Mikä on se oikeesti parempi? No miksi sä otat sen? No en minä jaksa hakkeen toista. Siis tänään käypi ihan hyvin. Otetaan ekana tosta paskat poissa. Ja sitten se pitää sanoa kyllä alakata. Tää ei oo mikään opetusvideo. Niin, siitä tulee semmonen kun... tulee ja sitten vedetään nytten tuosta vähän. Ja muistakaa suojelasi. Sitten vielä vähän tuosta muuin paskat pois. Ja tuosta ja noin. Sitten minä olen vähän lämmittänyt tätä itse peltiä. Tietenkin nyt ei siinä voi olla cleaneria, jos sitä saattaa syttyä tullakin, mutta jos siinä on jäänyt vähän, niin se on.
parantaa pohjusteainetta. Ja tietenkin jäi tuo tiiviste tuohon. Noin. Tääkin on kyllä... Pitäisikö mulla ottaa uusi pensi? Eikä se... Ei, se menee vielä. Tää on oikein hyvä. Tuosta noin, otetaan vähän pensselillä. Pensselisetään. Joo, nyt sitä meni aika reilusti. Sitä ei tarvi niinku ihan mitenkään... Tuha lähelle. Laitetaan vähän laajemmin se näin. Vähän laajemmalle alueelle. Niin. Tuolla. Se on siinä oikein hyvä. Sitten mä oon antanut se vähän aikaa siinä elpyä rauhassa. Pikkusen aikaa, että on tota, voi ottaa vähän se janojuomaa. Nyt se on vähän aikaa siinä elpynyt, niin sitten tota, se tällä toholla vetää, lämmitetään sille, että se menee niinku, se menee oikeastaan sinne kromiiksi. Mä pikkusen aikaa lämmitän kautta, otan tota ja... Niin nyt siitä on niinku kaikki paska lähtenyt irti ja nyt siihen pitäisi hyvin tuo tinaan tarttua. Ja vielä otetaan tuolta ihan noista syömistä skrailuista, niin yritetään ottaa pois ja tuo tarttuu mahdollisimman hyvin tuo tina. Otetaan tinaa pötkölä. Tuo kannattaa tuota säätää mahdollisimman pienelle tämä. Tuommoinen voisi olla ihan hyvä. Tämä nykytina on semmoinen, että tässä ei ole lyijyä. Niin tämä helposti valahtaa. Tämä lörähtää ihan tota, aivan niinku uskomattoman nopeasti. Et se entinen tina on ollut paljon parempi tota, työstä. Nyt lähdetään vähän tota peltiä pikkusen tuosta. Ja nyt lähdetään tuosta lämmittää vähän tinnaa. Vähän peltiä ja tuosta nyt kato lähtee sulamaan. Noin. Vähän tinnaa enemmän. Tää on tämmöstä aika herkuttelua tällä, että pitää olla just oikea tuo lämpötila, että se tota ei lörähä ja että se saa tarttumaan tuota. Tuosta saatiin vähän isompi köntti tuonne noin. Laitetaan vähän reilummin tätä tinnaa tähän ja nyt alussa kannattaa, kun se on tuolleen kökkäreinä, niin ihan vaan kun se pikkusen näyttää, että se lähtee sulla, niin heti yrittää tasoittaa se tuohon. Se näkee heti, kun se alkaa pikkusen tuolleen niin kuin värreille tuo pinta. Ja... Noin, niin se nyt alkaa taas olla. Näin, niin sitä pystyy työstämään. Ja tää on aika lyhyt aika, mitä se niinku, miten se kovettu. Niin kuin nyt, niin se ei enää työsty tuo. Sitä ei pysty, se ei muovannu ollenkaan.
Se on ihan sekunti, kaksi mikä se on. Tätä on vähän liian laiskata, kun loppumassa kaasu. Niin normaalisti niin se on semmoista aina vähän lämmittää vetoa, lämmitysvetoa. Ja silleen sen saapi. Periaatteessa tämäkin olisi nyt ihan hyvä. Tässä on vähän paksusti. Tätä on aika helppo hioa tämä tina. Joo, kyllä se niinku ihan hyvä nyt on. Ja se kautta niinku siinä, että sitten sitä ei tarvi oikeastaan kun vähän aikaa ottaa, niin periaatteessa pystyy hiomaan. Mutta minä oon aina, mulla on välillä mennyt tota, että se on seuraavana päivänä hionut tai no en mä nyt kaikkia tuolta setin hionut. Se on vasta se, että nyt kun on pohjustettu täältä, niin ne se sitten täältä vähän niinku ruostuu, eli tulee tuommoista niinku ruostoa tonne ympärille, kun se sitä paskaa. Kertoo, näitä ei oo hiottu nyt. Niin ne, nämä ei oo hioo poissa, niin se lähtee hiomalla, se on ihan semmoista pinta. Siitä ei kannata säikä. Mutta joo, semmonen, ei mikään niinku älytö vaikea, mutta jos pitää ihan pystysuoralle seinämälle niinku näin olla ja tada, no joo, kuitenkin ihan pystyy, niin silloin se on tuo nykytina, niin se on ihan perisistä. Vai mitä niinku, ei kookki? Se on aivan perisistä. Siitä ei tuu yhtään mitään. Siitä ei tuu ihan mitään, se on niinku se vaan valluu. Se vaan valluu, et se on niin hankala. Me vaan mä ehkä joskus kun tota, kunhan mulla on tuo tinnaa enemmän, niin vois näyttää se, että kuinka se oikeesti kun on pystysuora seinämä, niin siihen kun tinnaa, niin ei tulla nykytinalla, niin kyllä se kyllähän siis onhan se mahdollista siihen saa, ei se on niinku, mutta siis se on hermoa raastava. Mutta näin kun on tää koririlli, niin tuo on ihan käteen. Niin paljon on, kun nää saat aina oikeeseen kulumaan, niin kun tuokin on vielä helpompi tota tehdä, jos olisi justi vaikka tämmössä kulmassa. Ja elikkä tää on tasalla melkein. Ja mä tässä sitten tota valutan vaan sen siihen kunnolla ja kunnolla sulattaa, niin se oikeastaan valluu. Ja sitä ei tarvi paljon edes kerro mikä se tuolla lastalla se. Näin, niin se on hyvä. Sitten pääsee ohi jos. Mutta nyt oli tarkoituksella näin, että sai vähän paremmin kameralle. Mutta siinä on se koriitinna systeemi. Olikohan mulla? Eihän mulla ollut enää ollut. Loppu ollut. Niin. Otatko sä muori auringon? Juu. On niin komea ilma, että ai ettiin että. Käydäänpäs kattoo, mitä tälle Sviikin laitolle taas kävi. Mitä nää niinku rälläkyt? Joku kännipäätän kun touhua, niin ei aina kaikkea tule. Eikö tuu hyppäätäläkki? Tulee, mutta kun unohtuu kaiken näköisiä asioita, mitä pitää hakea aina toiselta puolelta kylästä. Ja hyvä, kun mä eilen käytiin hakemassa se tuo jarrumentotyökalu, niin me ei edes otettu sitä edes mukaan ja mentiin rukalle ja sitten lähdettiin uudestaan hakemaan sitä. Ja sitten siltikin ei tullut edes kaikki osat matkaa. Se ei aina kato ihan onnistunut. Meidän mestareita oot. Eli aina meidän kohtuudella. Mm-hmm. Ei tarvi käyttää. Siitä kun no. Osuuko? Vähän se lipsahti, mutta mäntä meinaa olla vähän jumissa. Jarru saa tulla mäntä tuolla. Niin. Laitetaan, otetaan levy irti ja laitetaan tuohon kiinni ja kärsii vääntää sitä. Iskumeissa niin sieltä. Niin.
Sekin, mutta kun ei kännispäitä, niin ei kaikkea tota... Joo, tässä kävi vähän niinkö semmonen homma, että tuli taas vähän yllättäen remontti. Keskellä yötä semmonen jääpatti, mukava, oikein ihana. Auto oli mennä tum. Ja tota, tulos oli tämmönen. Auto pysähtyi siihen ja polttoaine suorati tuosta tuommoinen poikki ja sitten tässä meillä on pumpulta tuleva, tuossa niinku pumppu tulee kiinni ja tuossa on sitten näin ja tää tulee tankin sieltä välistä tuonne pohjaan ja tuosta tuommoinen liiti poikki. No sehän menee loppu siihen ja vähän polttoainetta ne Oulun tielle ja no ei onneksi kaikki, kun eihän se tukko linjastosta vaan, mutta kuitenkin. Sitten tässä eilen sepittelin ne siitä tuonne ja nyt on oikeastaan vaan kassailua. Joo, mutta jos se on mennyt kakaksi, niin miksi te jarruja runkyytti? No, vähän sitten samalla eskaloitumaan, että kun tämä on nyt täällä tallissa tämä auto, niin vaihdetaan sitten vähän enemmän osia. Mitä sitä kaikkia? Jarrupalat. Tuo käsijarruvaijeri, että voi vielä kuulee rajusti käyseen. Sitten öljyt vaihdetaan. Ja onko sitä muuta? Mitä jotenkin öljysuodatin ja systeet? Kyllä ne itse vaihtaa. Niin. Semmosta perushuolto. Mutta sen voi sanoa, että jos jollakin pitää tämä suodattimen ja pumpun välinen letku joskus vaihtaa tämmöseen golfiin, niin voi sanoa, että on muuten harvinaisen perseestä. Se on kyllä ahas. Vaikka noin pieni letku. Niin. Ja kun se on, tää on tämmönen niinku jäykkä, tämä ei oo semmonen joustava letku, tää on niinku muotoletku. Niin, että tämä Civic-jakso, niin tämä vähän nyt niinku, ei oikein ollut kuin tosta koritimnäksestä, oli tarkoitus vähän muutakin ja laitella tätä, mutta taas siirrettiin tämä tuonne tallin reunaan ja joku helvetin rottelo piti ottaa tänne, mutta se aina välillä käy näin. Jees, tätä varmaan jatkatte niin. Joo, ei katso, tämä kat video varmaan on. Se kat on tässä. Joo. Mitä hän rasvaa herralla löytyy? Niin. Muutakin kuin sitä liukkaria sieltä kalmarosta. Mitäkään rasvaa? Mikään nää tarkoituksen niin sitä rasvaa? Rasvaa haluaa. Tää öljyä siihen mäntään. Saa muuta sieltä hiiren. Joo, ettekäpä te rasvaa ja tuota nää. Joo, me laitetaan. Kioskille jatkoille. Joo, hullukkaan ne tämmöllä kelillä remonttia. Ei täällä kato, aurinkoa pitää ottaa silloin kun se aurinko paistaa. Näinpä. On niin lyhyt kesä, ettei sinä kerkeä mitään. Hei, se menee ihan semmosessa humauksessa. Niin, pitää nauttia. Näin joo. Afterski. Kyllä. Vittu, ois kyllä edetä jollain rinteessä. No, mutta tämä on vähän sama, että mehän ollaan vähän rinteessä tässä ja... No se on kyllä totta. Sitten musaat, soo ja kaikki. Tämähän on niin. Vähän niinku rukalla. Mutta ei oo sitä porukkaa tuossa, niin tää on mun mielestä paljon rentouttavaa. Katot, kuule... Mutta ajattele, kun ois jossain naatikkavaarassa, vetäis kiikkuis sieltä alas. Niin, ois se. Sekin hieno.